Me löydettiin tarhassa meidän jääkaapista lehmä ja seurattiin sitä sen kotiin. Ihan totta. Kaikki alkoi siitä, kun me yhtenä päivänä syötiin makkarasoppaa. Lasissa kaikilla oli ihan samannäköistä valkoista ja kuitenkin ne oli vähän erilaisia. Niin kuin rasvatonta luomumaitoa ja kevytmaitoa ja sitten sellaista laktoositonta maitojuomaa. Niin, ja Nella taitteli maitotölkkiä, kun se tykkää erityisesti kierrättämisestä. Sitten alettiinkin miettiä, että mistä ne erilaiset maidot oikein tulevat. Ja juuri silloin joku sanoi keittiössä ammuu. Siitä se meidän seikkailu sitten alkoi. Äkkiä me oltiinkin maalla, siellä missä lehmät asuu. Aika hämmästyttävää. Mutta taisi sitä lehmääkin vähän ihmetyttää, kun meillä kaikilla oli ihan uudet vaatteet. Minusta tuli maatalon emäntä. Ja minusta isäntä. Yhdessä me hoidetaan meidän eläimiä niin, että kaikilla on kiva olla. Kesällä ne tykkäävät erityisesti siitä, että voi olla ulkona ja syödä tuoretta ruohoa mielin määrin. Lehmän sisällä vihreästä ruohosta tulee valkoista maitoa. Ja koska lehmä on viksu, se osaa tulla ihan itse lypsettäväksi, kun on lypsyaika. Lehmät osaavat myös jonottaa. Siinä sitä on maitoa lehmän lämpöisenä. Varsinaisesti lypsy tehdään tällaisella koneella, kun lehmiä on niin monta. Maito menee putkia pitkin näin aina isoon tilatankkiin. Siellä se viilennetään ja sitten sen pitää pysyä kylmänä ihan ruokapöytään asti. Silloin se pysyy hyvänä. Lopuksi siivotaan jäljet. Kun on paljon lehmiä, tulee paljon kakkaa. Ja puhdistamista riittää. Syömisen ja lypsyn jälkeen lehmät voivat käydä kampaajalla. Ne tykkäävät myös lepällä ja vaihtaa kuulumisia keskenään. Lehmän lapsi on vasikka. Uni maittaa niille hyvin ja maito myös. Vasikka taitaa tietää, että maito on terveellistä kaikille kasvuikäisille. Kun on juonut sitä, jaksaa taas hyvin leikkiäkin. Aika iso tuttipullo vai mitä? Täältä tulee maitokuski. Minun työtäni on ajaa tilalta toiselle ja kerätä maidot tankeista. Autokin on komea. Tähän mahtuu enemmän maitoa kuin mitä meidän päiväkotiryhmä ehtii juoda koko vuoden aikana. Mutta en ota kyytiin kuin puhdasta ja kylmää maitoa. Ja sitähän tässä tankissa on. Se on testattu. Kun maito on lastattu, minä lähden seuraavalle tilalle. Reitti on tietysti suunniteltu tosi tarkasti etukäteen. Lasti pysyy tuoreena ja sitä paitsi säästyy polttoainetta.
2 päivän päästä tämä maito on jo kaupassa. Kun koko reitti on kierretty, minä ajan kuorman kanssa meijeriin. Siellä lehmän maidosta voidaan tehdä tosi monenlaisia juttuja. Niitä erilaisia maitoja. Kermaa, piimää, jogurttia, juustoa, jätskiä. Mitähän tästä autollisesta mahtaa tulla? Minä olen laborantti meijerissä ja minä tarkistan, että maidossa ei ole mitään sellaista, mikä sinne ei kuulu. Tämä on tarkkaa työtä, mutta minä osaan sen ja olen huolellinen. Me olemme tänään töissä valvomossa. Meidän tehtävänä on varmistaa, että kaikki koneet veijerissä toimii kuten pitää. Tietokoneella se sujuu hyvin. Tiedättekö muuten, miksi meillä kaikilla on valkoiset vaatteet päällä? Koska valkoisessa kaikki lika näkyy heti ja sitten me tiedämme laittaa vaatteet pesuun. Meijerissä pitää aina olla puhdasta. Eikö vaan ole kiiltävää? Täällä siivotaan joka päivä. Tässä tankissa maidosta tulee kohta piimää, kun minä laitan sinne hapatetta sekaan. Ja tässä sitä piimää jo pakataan. Minä olen meijerityöntekijä ja minä pidän huolta, että pakkauskoneessa riittää tölkkejä. Tässä saakin olla aika nopea ja tarkka. Kaikki mitä meijerissä tehdään menee ensin varastoon. Täällä täytyy pitää takki päällä, koska täällä on kylmää kuin jääkaapissa. Itse asiassa varastohan on oikein iso jääkaappi. Nyt nämä lähtevät kauppaan. Olet varmaan käynyt kaupassa maitohyllyllä. Tältä se näyttää takahuoneen puolelta. Nyt täytyy laittaa lisää maitoa hyllyyn. Näin. Ja sitten viiliä. Niin, minä olen kaupan täti eli maitokaapin hoitaja. Täältä sitä saa. Tulkaa ostamaan ja muistakaa viedä äkkiä jääkaappiin. Kyllä maidon matka on jännä matka.